tänään me pelataan Half-Life 2. Elikkä kyllä, no hän ei varsinaisesti pelaa, Adidas Boy täällä. Okei. Joo, hän ei varsinaisesti pelaa, se on vaan täällä henkisenä tukena meidän kanssa. Ja joo, tää on tämmönen peli niinku futuristisesta kaupungista tai jotain. Ja täällä on niinku pahoja polisseja, mitä meidän pitää rahoittaa. Elikkä nää on vaan tällaisia aloituschaptereita, ketään ei kiinnosta, näissä ei oikein tapahdu mitään. Ja joo, aloitetaan. Noniin. Ja kyllä, minä olen Wonderboy ja hän on Adidas Boy. Okei. Tällainen peli. Turpakivi. Okei, eli niin kuin näette, tällaisia poliiseja pitää hakata. Ja joo. No niin, joo. Excuse me. Elikkä kertokaa muuten hei kommenteissa, kaikki varmaan tietää sen pelin nimet My Summer Car. Niin kertokaa jos Adidas Boyn täällä näin, niin jos hänen pitäisi jos hänen pitäisi pelaa My Summer Caria tällä kanavalla. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos YouTube jonkun takia otan niitä pois päältä. Okei, kai mennään vaan junan päälle. Ja joo, kyllä, olen pelannut tämän pelin läpi, et tiedän tästä. Mä vaan halusin tehdä teen hauskan pikku gameplay-videon teille. Ehkä äänet vähän hiljemmin. Joo, ehkä vähän hiljemmin. Mut joo, täällä teen kivan gameplay-videon Adidas Boyn haluun. Mä en sitten muista ihan kaikkia kohtia tästä, että älkää ihmetelkö, jos mä jossain vaiheessa unohdan mihin me kutattiin tätä. Elikkä joo, Peruna Boy meni ketä vitsin Peruna Boy? Adidas Boy meni Uselle. Hän tulee takaisin kohta. Niin et joo. Elikkä joo. Tää on aika hauska peli, mä suosittelen tää monille, mutta muistakaa, että tää kuitenkin maksaa, että... Mutta jos tää oikeesti teidän mielestä näyttää kivalta, niin suosittelen ehdottomasti pelaamaan. On myös Half-Life 1, mutta tää koko pelisarja on tosi semmonen niinku tarinamainen. Että suosittelen myös pelaa Half-Life 1, jos pelaat 2. Että tiedät tavallaan mitä on tapahtunut. Joo, täällä on kaikki alieneita ja niin edelleen. Okei, sukelletaan täällä vähän. Nyt tää on tämmönen. Katos, Adidas Boy tuli takaisin. Tervetuloa. Täällä on näin ja toivotaan, että tää avaa nyt tän oven Jouko pois tieltä. Mä hakkaan sua niin kanssa. Noniin, avaa se ovi, mua ei kiinnosta mitä sä puhut. Kuiva. Jouko älä koske minua. Noniin joo, avaa se ovi! Oota mä näytin TV, kiitti. Avaa nyt se ovi. Kiitti TVstä. Pitäisikö kantaa tätä TV niin kauan kuin sitä pystyy? Ei. Katsotaan, että mihin asti me voidaan kantaa tää näiden TV. Niin tulee olemaan aika iso homma etsiä sitten tää TV kyllä. Mutta jos joku tulisi sunkin kotiin vaan ottais sun TV. Vai niin? Tollasia alieneita täällä maailmassa on. Mikä meidän limon päällä? Hey, what's up? Mitä menee? Aha. Ups.
Hakataan nää vaan kuoliaksi. TV. Sanoit TV. Voi ei TV, mihin se jäi? No, mä en jaksa enää tästä, se jää sinne. Kuolen nyt. No en käytä tätä. Tai ehkä toho. Kuolen nyt, kiitos. Kiitos paljon, että teit tällaisen kompromissin nyt minun kanssa. Mikä tää? Etpäs muuten syö mua. Monet on varmaan yllättyneitä, että joku suomalainen pelaa Half-Life 2, mutta kyllä joo pelaan. Turvakin. Nähdään joskus. Tai ehkä ei. Ketä puhuu? Menkää joko pois. Niin joo, täällä nää tulee niitä ihme tynnyreitä tuolta. No niin, nyt se auto. No niin, päästäkää minut, älkää joko ampuko. Olkaa kilttejä, joko. Niin sit. Mitä mä tein? Tapaan elän. Ups. Pau. Siitä pari luotia sinun päähän. Hups. Anteeksi. Ui kamala. Noniin, täällä on näitä. Tehdään tämmönen pikku prank. Tollanen prankki se on. Aha, näitä. Jääkin tiellä, menkää pois, joo. Olette mukavia tänään. Valttia, kyllä kiitos. Tallennetaan. Voi ei, nyt tulee helikopteri. Nyt alkaa se kokonainen tallentelu, kun koko aika kuolee. Au. Joko lopettakaa. En mä tehnyt mitään. Lopetan nyt. Poliisit kiusaa. Mä luulen, että ne on mukavia. Mä luulen, että niihin pystyy luottaa. Tänne. Tiili, pysy siellä. Otetaan tää kohta. Joo, otan Steamissa jonkun tyylin 10. Tää peli. Hui, kamala. Nyt alkaa tää helikopteri kohta. Mä vihaan tätä. Täällä on missä nurkka. Joo, täällä. Sitten kun mä pääsen tänne. No niin, nyt on tällainen. Tuolla alhaalla ei ollut mitään, sen mä muistan. Tänne. Hui kamala. Et syö mua, et. So. Paha alia. Hetkinen. No jollekin ei oo käynyt täällä kauhean hyvin. Okei. Apua. Miks koko ajan nää syö mut? Mene pois. Tänne. Tallan. Mene. Tänne. Joo. Nyt on tallennettu. Varmaan tänne. Joo, oikein paikka. No niin. Tuolla on mitä? Vaikka on joku nurkka. Ei tänne.
Treve. Miksi äijä kuulosti tuolta? Vomp vomp. Oi kamala. Joo, räjähtäkää. Kuole nyt. Kuole. Kiitos, kuole. Skibiditang. Älkää kysy. Täällä on. Ui, come on. Joo, tälleen. Hei, nyt täältä tulee näitä SMG-äijä. Elikkä nyt mä saan SMG. Nyt alkaa jo peli vähän vaikenee tässä kohtaa. Ui, mitä tää mun äijä loikkii täällä? Okei, multa loppuu happia just joo. Mene. Okei, otan tästä vähän happea. Eikä tonnekaan. Joo. Ota sitä happea. Kiitos. Skibidang. Niin, päästiin. Päästiemme. Tää paikka vähän muistuttaa mun kellaria. Meillä on täällä talossa semmonen outo kellari, jossa on tällaisia putkia. Muistuttaa vähän sitä. Täällä on kohta. Joo, tässä. Hui kamala. No, se onkin. Nyt mä tiedän, että me tonne ei tarvii mennä, eli mä menen suoraan tänne. Ja tällainen täällä. Yes. Ai saa. Mene. Päästäkää mut sisään. Päästä, mene. Joko lopettakaa itikas, menkää pois. Oikeesti menkää pois. Joo, tää on oikein. Tallenne. Joo, tallennetaan nyt. Kuolkaa. Räjähtäkää enemmänkin. Nyt juostaan vaan. Tänne. Kuolkaa. Kuolkaa. Kuole. No niin, nyt on täällä. Okei, mihin nyt? Tänne. Täällä. Joo, tällä. Joku ampuu mua. Ai niin joo, tää on tää kohta Sen mä muistan, että on tosi ärsyttävää, että ehkä selvitään tää kohta osa 2. Joo. Kiitos, että katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa tilata ja tykätä. Moro! Joo. Ja kommentoida. Jep.